Sauna terveiset saunafoorumista. Esittelen teille Mieliksen tuotteita Sauna Arctica-sarjasta. Kädessäni on kevyesti kuoriva saunavoide Hilla ja Hunaja. 100% luonnollinen tuote, jolla on Länatur kosmetiikin sertifikaatti. Me ei ole mitään ongelmaa. Hyvin mieto lakkan tuoksu. Kellertävä. Ja sisältä pieniä hillan siemeniä, jotka toimivat todennäköisesti ne kuorivat ihoa. Saunassa tai aamussa. Ja Mieliksen tuotteita te voitte ostaa verkkokaupasta saunahiissi.com.